No niin, vittu, ja tuossa ollaan lähdössä lenkille. Siellä on vittu helle. Helle vielä, eikä tulla lähemmäs 30 lämmintä. Lähettään tuossa uurasta. Sä tänään. Motherfucker, motherfucker, motherfucker. Fucking banana boy. Ne on, kun siellä on jotkut näistä varusteista kysynyt. Luisteluvarusteissa, niin saavat tietenkin niin saavat tarvittoja. Nämä on Nordic Blading. Nordic Bladerin saavat. Excelin tekemät ja niissä on aina se metallikärki. Semmoinen metallikärki on piikki näissä. Ne maksaa semmoisen sanotaan 30 ehkä suunnilleen tuommoiset saavat. Ja tuota sitten luistimet tietenkin niitä tarvittu. Tai rullasukset ihan kummat tahaa, mutta näissä kannattaa tietenkin niissä mahdollisimman pienet nämä renkaat. Että ne ei hirveästi rullo. Ja semmoset, jos on hirmu iso kokoiset, niin niissä on se rullo on niin paljon sitten, niin ei niissä ole oikein vastusta, mutta tämmöset, missä on paljon vastusta ja nämäkin pitäisi nämä renkaat kiääntää jo toisinpäin. Se on alkanut kulumaan tiltä toisesta sivulta. Ja. Nämä on ehkä viienet renkaat mulle, mitkä viiet renkaat on ainakin puhkiluistellut ja yhdet luistimet. Silloin kun minä aloitin, niin mulla on erilaiset luistimet, Naikin luistimet. Tännekin kulusten loppu. Ja sitten tästä jarrusta on moni kysynyt, niin sehän on täällä kannassa. Tämä osa on jarru, osa tällä painettaa muotamaan sitten, kun luistelen tämäkin niin näkyy, niin tämä on kulunut aika loppu. Ja tuo on pitemmällä tuo pala ollut, että noin lopussa on tuo jarru. Jaha, keijuhan sitä tuli. Mulla on tällä kamera pieni. Sillä lailla. Mitäs keiju? Moottori pyöränä. Joo, tämmönen keli on, niin mikäpä sen parempi. Semmonen pyörä on keiju. Tämmönen. Honda. Sillähän passoo ajeille. Nyt on niin hyvää kelikintä, että on. Sitten näistä varusteista vielä, niin hanskat kannattaa olla käessä. Hanskat kannattaa olla jotkut tämmöset käessä, että ne mennään muuten käet ihan rakoille. No tuossakin näkyy, että peukalla on tullut tuossa rakko. Mutta nämä mennään, nämä kämmenpohjat, ja nämä mennään ihan rakoille, että se sillä, kun käet hikkoillu, niin sinne tullut rakkoja kässi. Joo, siellä on joku tori tapahtuma tuossa. Siellä on ilmeisesti jotta kirpputori. Näköjään kirpputori pöytiä ja ihmiset myypitellä jotta. Ja. Tuolla on joku. Tuolla näyttää olevan jotta perkele. Artisti. On kyllä lämmin ilma saatana. Se oli sitten se bändi, joka soitti siinä torilla, niin sen nimi on Sopeva. Minä sinä juttelin, en vittu kun en muistanut kuvata niitä poikia, niin minä juttelin niihin kanssa, mutta Sopeva on se bändi ja tuommoinen islamilainen nuoria poikia soittavat tuommoista musiikkia. Eihän se nyt pahan kuulosta ollut. Kyllä sitä nyt 2 promillen kännissä kuuntelilla on mennen tullut. Mutta ihan hyvä, jees. Nuoret pojat soittelivat, niin mikä siinä. Sopeva. Ei sopiva, vaan sopeva. Joo, ja pelipalas otetaan siitä nyt
maassa mä tuntan vähän proteiinia ja... Proteiinia, joka tankki ja nuija. Ilmalla sitten minä syö vielä jotta kannoja. Kannoja tuomusta, mutta... Välipalas tullut nyt. Maassa mä tuntan proteiinirahko. Se on hyvää. Mä oon hyvää. 5/5. Joo, siinä on kanasuikaleita ja... Kanasuikaleita paistumassa ja sitten laitetaan tuosta niin tuota... Katalikormetin niin savustettua rokate sipille. Tulista. Sitä sinne vaan ja... Ihan reilusti. Tulisuutta sekä muun. Sitten tuossa laitetaan sekka, niin vihannessitoimista vielä sinä on. Siinä on kaikki jopa porkkanata hedelmeitä maissia. Joo, se tuli tänne 40 kilometrin lenkki heitettyä ja kyllä soija valuu tuossa ihan mukavasti, että paita on niin märkä, että piti melkein tuota piti melkein käsillä puristua mehut sieltä pois, mutta näin se pitää olla, näin se pitää olla, että ei se muuten ei tulosta tule. Ja saattaa olla, että kesä mennee hyvin pitkälle näissä merkissä. Saattaa olla kesäkuussakin, että aika hiljaista on radiohommien suhteen, että tuota ja niin se pitää ollakin. Koska kyllä se tämä on tärkeämpi mulle kuin radio. Eipä kyllä sitä varmasti... Suottaa kesän aikana tulla joku lähetys. Mutta kyllä se radikaalisti vähennö. Radikaalisti vähennö ja... Se levinpäähän minä en sitä piettä, se on kännin radio puhtaasti. Ja piettän kännissä, jos sitä piettä. Ja sitten jos ei olla kännissä, niin sitä ei piettä. Että näin yksinkertaisesti se on jo tuota... Ja muutenkin tommonen amatööriradio, niin minä en tiedä, miksi ihmiset meohkoo sitä niin paljon, että... Vittu amatööriradio, vitu väliä, kuuluuko se vai eikö se kuulu. Että tuota, elekkei vuohottako nyt sitä radiosta aina. Että minä laikkaan oikeesti ton mikserin vittu tuonne Sammanjärveen, minnekä se virvelikin lenti. Se lentää tuon mikserin sinne Sammanjärveen, missä se on se virvelikki, jos ei lopu nyt se vuohotus sitä radiosta, perkele. Tänne on Suomen peli ja katsotaan miten käypi. Mulla on vähän semmonen tunnelma, että nyt kyllä finaaliin Suomi mennään. Tässä on vähän semmoset merkit nyt ilmassa, että tämmösten vaikeuksien kautta Suomi on hirmu vaikeuksien kanssa noussut. Se yleensä sitä joukkue, että kyllä hit, se on niin paljon yhteen, ne vahvistuu vaan, että vastankäymisten kautta ja se paras peli tullut vasta finaalissa. Tsekki ottaa tänne turppaan, tänne ne pelillä on hyvin, mutta on ihan paras peli tullut finaalissa ja se on kannu kotiin ja tuota, silloin alkoi juhlat. Mulla on semmonen tunne, että tänään se tullut menemään. Me on nimenomaan se joukkue, kenen kukaan pystyy Venäjän voittamaan. Se on nähty niin monta kertaa, että Venäjä superjoukkue. Se olisi voittanut siinä alakusarjassa Suomi sen Venäjä, se olisi ottanut niitä jäähiä ja hölmölyä. Niin tuota, Venäjä olisi ottanut alakupeleissä turppaa, mutta... Leittävä ja puskee läpi ja menee lopulta! Jes! Vittu! Suomi on finaalissa!